Terve vaan terve, se täällä Filmix. Ja tänään mä aloittaisin sen uuden sarjan, jonka nimi on Road Arena 9. En mä kyllä tiedä, että onnistuuko mä tässä ikinä, mutta mä oon vähän tehnyt tällaisen uuden käyttäjän ja täällä meinataan sitten, että mä oon täällä pari matsia, ehkä yhden matsin vetänyt, joo. Yhden matsin mä oon vetänyt tällä. Tänään mä vedän niinku joka episodissa varmaan 2 live-matsia ja ehkä yhden replayn, jos tulee joku munkkivoitto. Ja menemme tästä nyt suoraan peliin. No niin, heti löytyi vastustaja. Täällä näin Goblin Stadionissa rullaillaan. Siitä lähtee ensimmäisen gigantti. Bomber. Oi vitsi, sieltä tulee granittia, joo. Tää tästä tekis jos Fireballasta, noin. No nyt tulee aika vörtti. Oi. Oli aika suht vörtti. Sain Elixir Tradeissa aika muhkasti eliksiiriä verrattuna toisiin, kun hän käytti enemmän eliksiiriä noihin. Ja siitä lähtee meidän pusku, että en tiedä onnistuuko tässä, mutta juu, sieltä tulee Fireball. Ihmekkoja on mun Arena Toweriin, koska yleensä nämä alemman tason pelaajat ampuu tonne Arena Toweriin. Sitten laitan tuun tosta noin. Nyt aletaan taas puskemaan. Ja sieltä tulee Baby. Ja Marcheri kuolee tohon noin ja sitten Bomberi kuolee sen jälkeen. No niin, sitten sieltä Baby Dragonin alas ja sieltä tulee Bomberi taas uudestaan. Ja hyvä, ei saanut yhtään hittiä tohon, etkä silloin vasemmassa tornissa vain vähän saanut hittiä, mutta kyllä mä uskon, että mä voitan tän silti hähäkseen. Sieltä tulee Musketeers, laittaa sen Goblinit tohon Fireballa, ei oo vörtti tehdä tolle, voi perse tuolla vittu tohon. Ja sieltä tulee Fireball ja näin justi, sinne menee Arena Towerihin tietenkin, kun ollaan myös Goblin Stadionissa. Siitä Bomberi vetää viimeiset shotit ja Musketeeri myös, sitten lähdetään vaikka. Jos me nyt puolustettais tämä loppu tässä. Taas se tekee jotakin. No niin, sieltä tulee Giantti ja sitten tuotan tohon noin, Baby Dragon tekee mukavasti splash damagea tohon Gianttiin, niin sit siitä niin lähdetään tekemään omaa puskua. Mennään tuo Baby Dragon vielä pois. Oi, nyt oli siltä hyvä Fireball. Jos tos kohta ois ammunut Arena Toweriin, niin mä voisin kyllä voittanut tämän etsille. Nyt meillä on 2 gianttia. Sitten siitä vaikka Bomberi. Joo. Big Dragon laitan sinne, niin. Joo, nyt se päätti tehdä tollasen. Toi ei ollut kyllä mikään kaikista viisainteita tehdä tolleen. No, mut mä sain ton 3 Grand Victory. Siitä lähti toinen matsi tällä käyttäjällä ja tuli taas uusi voitto. Mä en edes tiedä, että onko mun toinen voitto 3 Grand. Joo, molemmat mä oon voittanut 3 Grand Victorylla. Näin. Sitten tosta aletaan chesti unlockkaamaan. Ja 1 3 Groundi vielä, niin sitten saamme Ground chestin auki. Tai mitä upgradea vois upgradea. Tosta noin Knight ja Bomberi ja Arrowit. Siitä lähtee noin. Ja seuraavan matsin. Ja myös viimeiseen matsiin tässä episodissa. Nyt ei oo kyllä mikään vahvin aloituskäsi. No sinne niin sitten. Tehdäs tolleen. Sitten Knight, otetaan tohon Knighttiin. Toivottavasti sinne on Bomberi menoa. Sinne menee Bomberi. Sitten tulee Musketeeri. Knighttiin sitten tänkkiä Musketeeria ja siitä sitten lähdetään puskuun. Ja noin. Siinä mennään. Ja nyt se ottais vähän rauhallisemmin tämän olla. Ennen kuin ruvetaan liikaa puskemaan.
kyllä vitti arroveita tullut, mutta ei oo börtti. Ja Knight tuli sitten siihen niin ja mun Baby Dragoni. Aika pahasti saa hittiä tosta Arena Towerista. Ja siitä sitten, no toi ei ollut siltä kyllä mikään kaikista vörtein, jos sitä tekee hittejä. Elikkä nois tässä arroveilla ja no tän nyt tuo pois. Noin ja noin. Nyt me päästään sitten hyökkäämään suoraan tuohon King Torniin ja toivottavasti saadaan 3 crownia. Ois pitänyt laittaa kaikki muutkin muuten, mutta se vähän jäi tässä, kun oli niin hopi mennä kuvaamaan. Siitä lähtee sitten Knight, että jos laitetaan giantti ton. Jaa, noni. Laitetaan sitten Knight tonne. Se ottaa mun mielestä ton vitsin alas. Tosta noin. Ja tupla eliksiirit, voitais vaikka laittaa toi tonne ja sitten no joo, toi oli aika hyvin tehty. Sitten nämä meidän hyökkäyksemme alkaa tuottaa tulosta toivottavasti. Arrovit meni ihan jees kohtaan. Tulee musketeeri. No, tuo Knight vähän kusahti meidän hommat. Sitten bomberi tohon ottaa toi Archerin alas. Ja laittaa itse omat Archerit tohon. Ja sitten bomberi ottaisi ton Spear Goblinin alas, niin se on aivan hyvä. Eli se ei ottanut. Okei. Tai giantti siellä hoiteli vähän damagea, mutta tästä matsista nyt ei 3 kruunua saada. Ja joo. Se oli siinä. Ei tullut ihan 3 crownia. Tämä ei ollut kyllä lähelläkään. Mutta sieltä tuli Gold Chest. Ja no jos vetäis tähän vielä kolmannenkin matsin, että saadaan toi Crown Chesti. Toivottavasti. Elikkä 2 kruunun päässä on Crown Chest. Ensimmäistä kertaa tällä käyttäjällä. Ja jätti sitten noita Archerit taakse. Juu, toi mun giantti on vähän pienellä levulla. Mutta kai se tässä pelien myötä kehittyy. Ja siitä niin noin kuolee tohon ja sitten aletaan tosta tekemään uutta hyökkäystä. Ja nyt sieltä tulee jahas, saattaa sieltä puskea läpi. Mutta Prince nyt vähän tossa tekee työtä. Tai on aika reilustikin. Kun itse sain ton Baby Dragonin siitä Epic Chesti jutusta, jota en edes nimeltä tiedä. Boot Chesti se on, mutta sieltä saa sen Epicin, kun aloittaa uuden käyttäjän. Jos mä olisin Prince saanut, niin tää olisi ollut aika hyvä juttu. Tietenkin mä olisin voinut tehdä niin monta käyttäjää niin kauan, että mä saan sen Prince, mutta se nyt ei oo, en mä sitä nyt jaksanut tehdä. Ja on toi Baby Dragon, niin se on ilmassa oleva truppi. Ja sit se tekee splash damagea. Mutta mä veikkaan, että me ollaan aika rip. Koska toi Prince pääsee agromaan ja ottaa yhden hitin tosta noin, niin se on aika huono asia meille. Tai minulle. Ja no, ikään aika... Joo. No, saimme 1 kruunun. No, mutta toi Crown Chestin saaminen jäänyt sitten ensi kertaan. Ja se on mun puolesta. Moi moi ja Finmix kuittaa.